No justiisa. Saman tien kun mä aloitan kameran päälle, niin Milli tuli vinkumaan, että sä haluat tulla mun sylliin, joten sä oot nyt vissiin mukana tässä videolla sitten. Niin. Moi ihana. Elikkä tässä videossa mun olisi tarkoitus antaa hiukan vinkkejä kaikille teille, jotka ootte haaveilleet Japanin matkustamisesta tai jotka on kenties menossa lähiaikoina Japaniin. Mulla itselläni on nyt 2 Japanin reissua takana, joista ensimmäinen oli 10 päivää ja toinen oli 2 kuukautta sekä muutama päivä. Ja yli 2 kuukautta Japanissa viettäneenä mä uskon, että mä pystyn antaa hiukan jotain omia vinkkejäni, että mitä mä teille suosittelisin ja näin poispäin. Tietenkään mä en ole mikään ammattilainen, matkaopas, joku muu varmasti osaa antaa vielä vahvempia suosituksia, mutta nämä on vaan mun omia kokemuksiani. Ja voin jo nyt paljastaa, että tälläkin hetkellä mä säästän jo 3. Japanin reissuun rahaa, joten sinne mennään jälleen. Mä oon vaan niin rakastunut siihen maahan. Joten mennään vinkkeihin, ja jos et ole vielä nähnyt mun Japanisarjaa, elikkä mun videoputkea silloin kun mä olin sen 2 kuukautta Japanissa, niin käykää katsomassa sen. Saatat olla kiinnostunut siihen, että saattaa löytää jotain hauskaa. Tsekakkaa minne se Milli nyt meni. Voi ei, Raasu. Ensimmäinen vinkki, mene, koe ja näe. Jos te olette samantyyppisiä ihmisiä kuin minä, te ette malta olla paikallaan. Elikkä te haluatte koko ajan olla menossa jonnekin paikkaan. Ja mä olin just se tyyppi, ja yleensä mun strategia oli se, että mennään katsomaan jotain siisteä nähtävyyttä, mikä mua itseäni kiinnostaa ja toki myös seuralaisia. Tai sitten joku kaupungin osa, mikä sua kiehtoo jollain tapaa. Koska yleensä kun sä meet niihin kohteisiin, niin siinä matkalla sinne tai paluumatkalla törmää sellaisiin odottamattomiin kaupungin osia paikkoihin, mistä sä et ole ikinä kuullutkaan. Ja yleensä ne johtaa hauskoihin spontaaneihin seikkailuihin. On se sitten vaikka, että törmätte jonnekin mielenkiintoisiin karaokebaariin tai sit siellä on joku tosi siisti kauppa, mitä te ette edes tienneet, että täällä kulmilla on sellainen. Kannattaa vähän suunnitella, mutta kuitenkin jättää tilaa myös improvisaatiolle. Ja myöskin välillä kannattaa rauhoittua paikalle. On se sitten joku upea puisto, missä on kaunis luonto ja upeita luonnon ääniä. Ne on eeppisiä mestoja, pistää vaikka hetkeksi istumaan maahan ja fiilistellä vaan sitä hetkeä ja ehkä syödä jotain hyvää siinä samalla. Toinen vinkki, kokeile eri ruokapaikkoja sekä ruokia. Ja tää tulee nyt tyypiltä, joka on todella nirso ruoan suhteen. Mua henkilökohtaisesti pelotti mennä Japaniin, koska mä ajattelin, että mitä mä pystyn syödä siellä? Onko se vaan sitä, että mun pitää aina löytää joku paikallinen mäkkäri ja sieltä vetää purilainen, koska mä pelkään yleensä kaikkia uusia ruokia. Mutta Japanissa mä pääsin pois tästä pelosta, koska ruoka oli vaan aivan uskomattoman hyvää siellä. Ennakkoluulottomasti mä kokeilin syödä vaikkapa mustekalaa, joka ennen olisi ollut mulle isoin painajainen, ja sekin maistuu hyvältä oikein tehtynä. Joten suosittelen kokeilemaan uusia paikkoja, ja vaikka te löytäisitte teidän lemppariruokanne. Esimerkiksi mä löysin oma lempiruokani, okonomiyaki. Aivan uskomattoman hyvää. 3. vinkki, homma hyvät kävelykengät, sellaiset, jotka tukee sun jalkaa kivasti. Mulle itselleni oli tosi tärkeää se, että mulle ei saa tulla rakkoja jalkapohjiin, tai jalkoihin ei saa muuten vaan alkaa sattumaan, ainakaan sen takia, että mulla on huonot kävelykengät. Joten sen takia mä halusin niihin pistää kovasti paukkuja, mä ostin uudet kengät just ennen kuin lähdin Japaniin, ja lisäksi, vaikka jossain valtavasta Tokiossa hyödyntäisikin paljon julkisia, kävelyä tulee silti yllättävän paljon päivää aikana. Vaikka sitä koittaisi välttää, niin silti askelmittarit paukkuu aivan kauheita lukuja, joten kannattaa muistaa se. 4. vinkki, pidä aina vesipullon mukana. Tää on musta maailman selkeintä, että näin täytyy toimia, mutta joillakin se unohtuu. Japani on lämmin maa, ja vaikka olisi viileäkin päivä, niin askeleita saattaa tulla niin paljon, että ihan huomaamattaan sulla saattaakin olla yhtäkään nestehukka, jos sä et koko ajan juo vettä, myös silloin kun sulla ei ole jano. Jos sä oot samanlainen niin kuin minä, eli vähän kammoksut sitä hanavettä, koska ainakin meidän ekassa asunnossa hanavesi maistui tosi epäilyttävälle, joten mä en halunnut sitä juoda, niin kaupasta saa 100 jenillä sellaisen 2 litran vesipullon. Se maksaa täysin yhtä paljon kuin 4 kertaa pienempi, eli 0,5 litran vesipullo. Molemmat maksaa 100 jeniä, joten kannattaa aina ostaa se isompi, sä säästät sillä rahaa, ja sitten isommasta juomapullosta sä voit täyttää vaikka sun omaa erillistä vesipulloa. 5. homma suika tai pasmokortti. Eli näitä kortteja sä pystyt ostamaan vaikkapa metro- tai juna-asemilta, ja siihen korttiin sä pystyt ladata sen verran rahaa, kun sä haluat, ja sä pystyt sillä kortilla maksaa kätevästi kaikki sun metro, bussi sekä junamatkat ja kaikki niiden sekoitukset.
Se on tosi nopeaa, joka asemalla sä vaan kuittaat itses porteilla, ja automaattisesti kun sä tuut seuraavalla asemalla pois, sä kuittaat itses, niin se velottaa sen maksun automaattisesti. Ja lisäksi sä pystyt joissakin kaupoissa ostaa jotain ruokia myös suikakortilla. Yllättävän moni kauppa vastaanottaa näitä. Kuudes vinkki, hyödynnä ilmaisia wifi-verkkoja. Me jouduttiin Japanin aikana kovasti säästelemään meidän puhelimen omaa mobiilidataa, joten me yleensä tsekattiin joka paikassa, että löytyisikö täältä ilmasta wifiä, ja yllättävän monessa paikkaa Japanissa on ilmainen wifi, ja siihen on todella helppo yhdistää itsensä, ja lisäksi se yhteys on todella nopea, joten sen sijaan, että sä käytät sun mobiilidataa jo ekojen päivien aikana loppuun, kannattaa aina tsekata, olisiko ilmaisia wifiä lähellä. Numero 7. Älä vaiha rahaa Suomessa, vaan oota, että sä pääset Japaniin, ja vasta siellä lentokentällä ATM-koneella nostaa rahaa, koska sä säästät sillä aivan älyttömän paljon. Muistaakseni mä nostin tyyliin lähemmäs 40 000 jeniä silloin Suomen päässä, ja mä jouduin välimaksua maksamaan joku 50 euroa, eli saman tien tappiota tuli 50 euroa, ja saman verran kun mä nostan Japanissa rahaa, niin mä menetän välimaksua tyyliin 1 euron verran. Joten ei ole mikään järki nostaa rahaa Suomessa, vaan kannattaa vasta tehdä se Japanissa. Ne automaatit on todella helppoja käyttää, joten varmasti tällainen tyhmä kuin minäkin osaa käyttää niitä, joten suosittelen. 8. vinkki, pidä aina mukana käsipyyhettä sekä omaa roskapussia, missä ikinä sä meetkään. Tällä sä säästät paljon ylimääräistä vaivaa, koska jos on lämmin päivä, saat koko ajan hiestä märkä, ja jos sulla ei ole mitään mihin pyyhkiä sitä hikeä, niin voi voi, päivä saattaa olla äkkiä aika pitkä. Lisäksi Japanissa on yllättävän vaikea löytää roskiksia, ja se on ehkä hämmentävintä, koska kaikki kadut on todella puhtaita, mutta missään ei ole nähtävillä roskista. Välillä mulla saattaa olla joku jäätelyroska vaikka tunninkin ajan kädessä, vaan sen takia, että mä en löytänyt mihin mä laittasin sen, joten jos sulla on oma roskapussi mukana, se helpottaa niin paljon sua. 9. vinkki, osta adapterit vasta Japanissa. Ja tällä mä tarkoitan adaptereita, joiden avulla sä pystyt ladata esimerkiksi sun puhelinta, koska sä huomaat äkkiä, että sun puhelimen laturi ei mene Japanissa mihinkään seinään. Tai ainakaan harvoissa paikoissa se ei pitäisi onnistua. Joten sä tarvitsee välin adapterin, että sä pystyis ladata vaikka sun läppäriä tai puhelinta. Mut mä oon ostanut elämäni aikana varmaan 5 täysin turhaa adapteria. Esimerkiksi Powerista mä ostin matka-adapteria. Mä erikseen kysyin, että sen täytyy olla sellainen, että se kans toimii Japanissa. No, mä ostin sen, he vakuutteli, että tää toimii. Ja saman tien Japanissa käy ilmi, että se ei tietenkään toimi. Elikkä tää on käynyt mulle 2 kertaa jo, joten tästä lähin mä ostan aina adapterit Japanista, koska siellä mä voin olla varma siitä, että ne ainakin toimii, ja lisäksi kaupoissa avuliat myyjät yleensä kokeilee, että toimiiko se nyt varmasti. Seuraava vinkki, mä unohdin, että kuinka monesta tää on, koska mä heittelen näitä vaan hatusta, hyödynnä 100 jenin kauppoja. Elikkä näissä kaupoissa kaikki maksaa 100 jeniä, tai jotkut kyllä maksoi 200 tai 500 jeniä. Kuitenkin sä pystyt saada sellaista yleistä hyötytavaraa todella halvalla näistä kaupoista. Ja niitä me raidattiin kovasti kynsisaksien ja kaiken muun pientavaran kanssa. Sieltä saattaa löytää jotain, mitä sä saatat tarvita myös Suomen arjessa. Ja sitten seuraava vinkki. Katujen varressa välillä myydään todella halvalla isoja bentoannoksia. Elikkä jos sulla on iso nälkä, mutta sulla ei ole varaa käyttää hirveästi rahaa, niin kannattaa ehdottomasti käyttää hyväksi noita bentotarjouksia. Lisäksi sun kannattaa hyödyntää BookOffeja sekä muita tradereita, mistä sä saatat saada lähes käyttämättömiä pelejä, DVD:itä, musiikkia, ihan mitä tahansa ostettua. BookOffit on lähinnä näihin elektroniikkaan, peleihin ja sen sellaisiin keskittynyt, mutta sitten jotkut traderit, siellä saattaa löytyä ihan mitä tahansa todella halvalla. Esimerkiksi joku 1,5 vuotta vanha peli, joka täällä maksaisi Nintendo Switchille vaikkapa 60 euroa, saatto siellä BookOffissa maksaakin joku 28 euroa, joten todellakin kannattaa aina tutkia, mitä sieltä löytyy. Ja sitten kenties viimeisenä vinkkinä, mä suosittelen matkustamaan Japaniin keväällä tai syksyllä. Ainakin kesää mä itse suosittelisin välttämään, koska siellä on aivan naurettavan kuuma, todella tukahduttavaa. Se ei ole enää edes hauskaa, kun siellä on niin järkyttävän kuuma. Joten keväällä ja syksyllä pääsee nauttimaan upeasta Japanin luonnosta, on se sitten Cherry Blossom aika keväällä tai sitten ruska Japanissa syksyllä. Ne on todella upeita vuoden aikoja. Ja silloinkin, vaikka on syksy tai kevät, niin on lämmintä joku 20 astetta, joka meille suomalaisille tuntuu todella hyvälle. Ja sitten vielä ekstrana, mitä multa kysellään, on se, että missä kannattaa asua Japanissa.
Mä en oikein osaa tuohon sanoa kantaa, sen riippuu, että minkä tasoisessa sä haluat asua, koska yllättävän halvalla sä voit löytää asuinpaikan vaikka kuukaudeksi Japanista, ja sitten jos sä oot vaikka viikon Tokiossa, niin sä saatat tykätä vaikka kapselihotelleista, ne on yllättävän edullisia tapoja asua, mutta toiset ei taas tykkää olla ahtaissa kapseleissa yötä. Ja sitten taas säästämisestä myös ollaan kysytty multa, niin musta se on hyvin selkeetä. Kannattaa miettiä, että mitä kuluja sä pystyisit saada rajoitettua Suomessa. Ja mun oma taktiikka on se, että mä laitan jonkun verran rahaa joka kuukausi syrjään. Esimerkiksi vaikka joka kuukausi mä laitan 100 € säästöön. 24 kuukaudessa sulla on kasassa 2400 €, joka on todella hyvä kassarahaa Japaniin. Vaikka sä oisit työssä, millä sä et tienaa kovinkaan paljon, niin silti kannattaa yrittää löytää tapoja, miten sä saisit ihan vähän säästettyä joka kuukausi rahaa, niin kenties joku kerta sulla olisi mahdollisuus päästä Japaniin. Mutta eipä siinä, mä menen nyt lepäämään. Ehkä ootte huomannut mun äänestä, että kaikki ei ole ihan ok. Jep, mä oon huutanut viikonloppuna niin paljon, että mun täytyy nyt levätä, että mä oon skarppina tubetourilla. Nähdään. Moi moi!